kovilla. Kilpailun uusinnan aloittaa Oslon maailmancupin jo niminsä vienyt Jeroen Duppeldam Utasha. Hyvin pienen käännöksen ottaa tuohon kakkosesteelle ja sitten vähän kaasua ja jarrua. Tuossa tilanteessa melko vinosti menee kolmosesteelle. Este pysyy pystyssä, vaikka lippu putoaa tuolta esteen reunalta. Ja tiukkaa mutkaa myös tuohon pitkälle okserille. Ja siitä maalin pystyesteelle puhdas rata. 38-98. From Italy, we now have Giovanni Consorti riding Silvestras. Näin laittaa Jeroen vähän luuta kurkkuun uhkaajilleen. Ja tuossa nähtiin tuo vielä, että tosiaan lippu putoaa tuolta pois esteen päältä, mutta tuollaisista tilanteista